Kuhmoaan. Welcome to the blue corner, Yuris Ivanov. Kun on puheenjohtaja ylhäällä, niin on haittaa, että on räpikyt siitä.
Se on ihan loppu se äijä joo. Hoppa! Joo!
Ulepa kerran. Se on ihan loppuvilla se kaveri. Joo, noin! No vielä, vielä! Se on ihan loppu se äijä vielä. Rik! Opetat sen kaveria. Oho! Voi! Herkentyi vaan kädellä. Voi! Lisää, lisää, kun se pyytää! Meillä on rinnan, kun hoita pyytää! Okei, kolme kaustelua! Voi ei sinä alikkeen! Näytä alas se huut! Näytä alas! Näytä alas! Kasautut alas! Ja lyö tullaan! Hyvä! Epätoivoisia juttuja! Ollaan! Noi! Toisella kädellä! Tiedät tulempaa muistaa? Toi! Lakipoista perään! Toi! Jeesu rupaisis! Toi! Juu! Hyvä uppoja! Perään! Liku! Katso, Vielä! Oli! Joo, uppari! Rekki!
Vila, no pé, qual pode? Rodrigues, Rodrigues. O que fala? Rusco, Rodrigues. Eu odeio seu príncipe. Pitkän tauon jälkeen 4 erää takana, miltä tuntui? No, lähtökohtiin nähden ihan hyvä tehty. Kauan sä kerkesit treenailla tähän? 3 viikkoa, että mulla oli paino päässyt nousemaan 8 kuukauden tauon jälkeen. Tuli ruokavaliot vähän, mitä oli, niin 3 viikkoa sitten oli 80,1 paino. Sitten oli Pekat vaan soittaa, että pitäisi ottaa ennen juhannusta yksi matsi. Niin 3 viikossa sai 10 kiloa painoa alas. Hyvältä näytti. Mitäs tämän jälkeen? Ei mitään. Sama tahti jatkuu. Yksi, kaksi kuilipäiviä tähän. Että oli aika tiukka 3 viikkoa. Niin sitten vaan samalla tahdilla tuli syksy asti. Tämä voitto nyt taas takaisin, että pääsee jokin isompaa ottelua todennäköisesti syksyllä. Että tässä oli vähän sellainen pointti, että saisi sen haastajastatuksen taas tuon EU-listalla. Hyvä. Ei muuta kuin onnea ja tsemppiä jatkoa. Kiitos. Hyvä.